Pikakelaus niputtaa tuoreimmat e-urheiluuutiset yhteen videoon. Koska maamme virallisen e-urheiluruudun ykköshosti on lomalla, varapalvailana toimii tänään meikäläinen. Let's mennä. Counter-Strike Global Offensiven Superliiga ESL Pro League alkoi eilen maanantaina, mutta suomalaisittain laihoin tuloksin. A-lohkossa suomalaistiimi Ense otti tukevasti tukkaan venäläistä spirittiä vastaan 0-2 ja Jesse Tseen linjalan edustama Godsent hävisi puolestaan ranskalaiselle Vitalitylle. Suomalaisten pelit jatkuvat liigassa keskiviikkona. Avauskerroksen yllätyksestä vastasi ruotsalainen Ninjasin Pyjamas, joka löi maailmanrankingin kakkosen Astraliksen suoraan 2-0. Siinä maailman toisessa kynärin kärkiliigassa Flashpointissa suomalaisilla menee taas ihan hyvin. Suomalaistiimi Havu voitti viime viikolla avauskierroksella Mad Lionsin 2-1 ja Otto Ottond Sihvon edustama Contact pesi puolestaan Copenhagen Flamesin 2-0. Dota 2. puolestaan Peetu Elmeri Peksu Väätäisen edustama OG-kakkostiimi OG Seed voitti hopeaa Yhdysvaltain Los Angelesissa pelatussa Dota 2 Summit 12 turnauksessa. Finaalissa Fnatic oli parempi 3-0, mutta onnea Peksulle mitalista. Ja tästä päästäänkin kätevästi lempiaiheemme, eli koronaviruksen pariin. Yes, kaikki on peruttu tai siirretty onlineen. Esimerkiksi toi summitti oli varmasti vähän aikaa viimeinen Dota 2-turnaus, sillä Tän kuun Los Angelesin ESL One on peruttu ja sitten taas toukokuun alun Moskovan Epicenter Major on peruttu myös. Ja CSGOssa Flashpointissa havun ja kontaktin oli määrä kohdata toisensa tänään, mutta liiga tiedotti, että se lykkää pelejä ja siirtää ne kokonaan onlineen. Los Angelesissä jo olevat joukkueet tosin saavat jäädä kaupunkiin, joten aurinko hellii jatkossakin slovia ja kumppaneita. Mutta tiedättekö mitä ei ole peruttu? Tällä viikolla alkaa Telia eSports Series, jossa on mukana muun muassa Helsinki Reds, SJ, Kova ja Veto. Liigan kahdeksatta ja viimeistä joukkuetta ei ole vielä virallisesti julkistettu, mutta Yle e-urheilun saamien tietojen mukaan kutsun saa Assemly Winter 2020-säkin kohahduttanut Elias Jamppi Olkkosen johtava miksitiimi Kynyniekat. Skuppi on hyvä lopettaa. Tässä kaikki tältä erää. Ensi kertaa.